olevan fundamentalistisesta Koranin noudattamisesta ja trendikkäistä parroista ja naisten kivityksistäkin tunnetuksi tullut liike. Siis pakko sanoa, että Talebanin brändi on melkein yhtä huono kuin katolisella kirkolla. Ja Taleban nousee uutisiin uudelleen ja uudelleen. Joko sen takia, että ne on taas tehneet pommi-iskun Afganistanissa, tai siksi, että Jussi Niinistöllä on taas karannut hornetit lapasesta. Puolustusministeri Jussi Niinistö haukkuu professori Martin Scheininin perustuslaki Talebaniksi ja syyttää häntä eduskunnan painostamisesta. Niinistö käyttää joistakin asiantuntijoista sanaa perustuslaki Talebanit. Erityisesti hän ottaa esiin professori Martin Scheininin. Mä oon kuullut slut-shamingista ja fat-shamingista, mutta nyt on ilmeisesti myös Taleban Shane. Puolustusministeri Niinistöhän veti kukkakaalipiirtelön nenänsä siksi, että pari viikkoa sitten hallituksen kiireellä ajamat tiedustelulait vedettiin yllättäen pois eduskunnan täysistunnosta, koska lakien perustuslain mukaisuus halutaan vielä varmistaa. Ja vaikka viivästykset aina harmittaa, niin joskus ne kannattaa silti sietää. Siis on tosi ikävää, jos sun tarjoilija ei tuo sun hampparia heti, mutta on ihan ok, jos se vaan haluaa varmistaa, että se ei ole just se hamppari, jota Pena läpällä hieroi pyllyvakoonsa röökitauolla. Se on vaan hyvä juttu. Ja Niinistö siis vaati perspurilaista pöytään ja heti. Ja suuttui, kun se ei asiantuntijoiden kritiikin takia tullut. Mutta mitä niin Taleban maista nämä asiantuntijat sitten sanoivat? No, he twiittasivat vähän ennen kuin tiedustelulaista piti päättää, että kokonaisuus ei saavuta perustuslain mukaista hyväksyttävää tasoa, mikä on muuten tismalleen sama, mitä voisi sanoa Juhana Helmenkalastajan viiksistä. Mutta ei puhuta nyt siitä. Asiantuntijat myös totesivat, että kun perustuslakivaliokunnan tekemiä huomautuksia ei noudateta, pallo siirtyy eduskunnan puhemiehelle. Ja puhemies Paula Risikko otti tämän pallon vastaan ja veti ne lait pois sieltä eduskunnasta. Mutta ei ihan tuntunut arvostavan silti sitä tapaa, jolla se pallo hänelle heitettiin. Puhemies Risikko arvosteli myös epäilyjä esittäneitä asiantuntijoita. Sen mä tietysti toivoisin, että jos herää epäilys tämän talon toiminnasta, niin sitä ei tarvitsisi mistään somesta lukea, vaan mulle voi ihan kirjoittaa. Ja voi tulla myös käymään ja kuppi kahviakin tarjota. Voi kirjoittaa ja kuppi kahviakin tarjota. Onko tämä nyt kritiikkiä asiantuntijoita kohtaan vai eteläpohjalainen senssi-ilmoitus? Nimimerkiksi olisi kyllä sopinut, että eihän jatkossa huurella kylillä näistä, vaan hoidetahan hommat pienemmissä kammareissa. Perustuslakiasiantuntijoita on hallituspuolueiden riveistä kritisoitu aikaisemminkin. Erityisesti sitä on tehnyt kokoomuksen Ben Zyskowicz, joka on jatkuvasti arvostellut julkisuudessa, miten perustuslain tulkintalinja on liian tiukka. Mutta koska se ei kuulosta riittävän uhkaavalta, Ben sanoo mielellään, että on olemassa aivan erityinen pahaenteiseltä kuulostava koulukunta. Tällainen perusoikeusfundamentalistinen koulukunta on nyt tällä hetkellä niin kuin päällä, tai heitä eniten kuullaan. Keitä ovat nämä perusoikeusfundamentalistit? No esimerkiksi Tuomas Ojanen, Martin Scheinin, Juha Lavapuro, näitä eniten kuullaan. Nämä kolme, Ojanen, Scheinin ja Lavapuro, ovat alansa huippuja ja tuntevat perustuslakinsa paremmin kuin Darude tuntee Sandstormin melodian. Joten on ymmärrettävää, että näitä tyyppejä kuullaan eduskunnassa, eikä paikalle kutsuta esimerkiksi Il Divoa. Siksi on aika älytöntä kutsua heitä fundamentalisteiksi tai talebaneiksi, vaan sen takia, että ne tuntee asiansa todella hyvin. Siis vähän niin kuin katsoisi jalkapallon MM-kisalähetystä ja paheksuisi sitä, että sinne on otettu Jari Litmanen asiantuntijaksi. Siis mitä nyt toi Litmanen jostain kansainvälisestä jalkapallosta tietää? Se on oikein tommonen piilokärki talebani. Mutta näiden asiantuntijoiden pätevyys ei ole estänyt Zyskowiczia viljelemästä perusoikeusfundamentalisti-nimetystä. Perusoikeusfundamentalismi. Perusoikeusfundamentalisti. Perusoikeusfundamentalisteja. Perusoikeusfundamentalistien. Perusoikeusfundamentalistiseen koulukuntaan. Niin, tällä perusoikeusfundamentalisella perusoikeusfundamentalismiksi. Huhhuh, toi kävisi myös äidinkielen abitreeneistä. Kielenhuoltoa Benkun kanssa. Ensin kerrot kaikki fundamentalistisanan sijamuodot ja kurssin pääsee läpi vasta, kun osaa kirjoittaa Zyskowicz oikein. By the way, ei kannata antaa Benkun tilata synttäreille ohjelmaa. Piti tulla mentalisti, tulikin fundamentalisti. Mutta voi siltä Benin kurssilla oppia, niin sillä Benin kurssilla oppia muitakin sanoja. Ja epäilen, että Jussi Niinistö on läpäissyt tämän kurssin aika hyvin arvosanoin. Jonkinlaiset tietosuojatalebaanit. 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 Tietosuojatalebaaneihin. Tietosuojatalebaanien. Olen itse joskus käyttänyt täällä ilmaisua tietosuojatalebaanit. Joskus on käyttänyt.
Siis eihän toi mitenkään korrektia ole, mutta pakko sanoa, että tietosuoja Taleban on aika vaikuttava nimi. Jos on F-Secure ja tietosuoja Taleban, niin ehkä tietosuoja Taleban. Koska se kuulostaa siltä, että jos ne vie mun salasanan, sä saat todellakin kärsiä siitä. By the way, ei kannata myöskään antaa Benkun tilata sun synttärijuhliin ruokaa. Jälkkäriksi piti tulla bananisplittejä, mutta tulikin talebanisplittejä. Zyskowicz on nykyään luopunut perusoikeusfundamentalistisanan käytöstä, mutta Niinistö ei. Päinvastoin, hän puolusti sitä, että haukkui professoreita talebaneiksi toteamalla, että kun julkisessa tehtävässä on, täytyy itse kunkin hieman ottaa iskuja vastaan, jos niitä jakeleekin. Just niin. Jos esimerkiksi on julkisessa tehtävässä, sanotaan vaikka puolustusministerinä, ja sua kritisoidaan vaikka, no, puolustusministeriön henkilöstövalinnoista, niin ne iskut pitää ottaa vain vastaan aikuismaisesti. Eiks niin, Jussi? En kommentoi enää tätä aihetta. Jos ei muita kysymyksiä, lähden pois. Kysyn vielä sen, että miksi ette kommentoi tätä asiaa tässä vaiheessa? Tämä on ollut julkisuudessa näin paljon. Sanoin jo, että lähden seuraavaksi pois. Lähdenkö pois? Noin, sitä otetaan vastaan iskuja julkisessa tehtävässä. Nyrkkeilyssä tuollaisesta iskun kestävyydestä käytetään nimitystä lasileuka. Mutta ottaen huomioon Niinistön rakkauden tiedustelulakeihin ja ihmisten valvontaan, niin kyseessä on enemmänkin semmoinen stasileuka. Tästä Niinistön heittämästä Taleban-kortista ei tavallaan pitäisi olla yllättynyt, koska asiantuntijoiden vähättely tuntuu olleen tämän hallituksen linja. Jo ihan vaalikauden alussa pääministeri Juha Sipilä kutsui asiantuntijoita kaiken maailman dosenteiksi. Okei, eli yhden vaalikauden aikana dosentista talebaniksi, joka on muuten Juhan Beckmanin elämäkerran nimi. Mutta monilla poliitikoilla tuntuu olevan tosi kova tarve haukkua asiantuntijat ja lyödä pöytään jotain fundamentalistikortteja. Siis ehkä nyt olisi markkinarako, vaikka sellaiselle pelille, jossa ne vois hoitaa tämän heittelyn ihan silleen kotioloissa. Onko natsikorttia pelattu sinusta jo liikaa? Vaalikevään kuumin peliuutuus. Kaiken maailman dosentit. Ohita asiantuntijalausunnot ja tule vaaliin voittajana. Kuka pelaa kukkakaalipiirtelökortin? Entä perustuslakitaleban kortin? Nopein lyö pöytään lähdenkö pois kortin. Kaiken maailman dosentit. Rövensburgerilta. Rövensburger! Kaikille poliitikoille 6-vuotiaasta alkaen. Jatketaan keskustelua. Noin viikon studion vieraana on mediatutkija Anu Koivunen. Tervetuloa. Anu, mitä tutkijan pitää tehdä, että se saa ministeriltä tämmöisen hienon lempinimen? No näin voi käydä, jos on erittäin asiantunteva, vaikutusvaltainen, arvostettu ja sitten on eri mieltä. On eri mieltä valtaa pitävien kanssa. Niin. Eli onko se joku niin kuin primikka tämmöinen nimi, kun saa? No ei kyllä kukaan halua tulla saada otsaansa tällaista nimitystä, että kyllähän tämä niin kuin solvauksen piiriin mun niin mielestä menee ihan selkeästi. Kyllä. Onko tämä, nyt on puhuttu siis tästä Zyskowicz on käyttänyt fundamentalistia, sitten on näitä muita vähättelytermejä ollut, talebania ja muita. Onko tämä osa suurempaa trendiä, jossa poliitikot suhtautuvat kriittisemmin tai nihkeämmin asiantuntijoihin, tutkijoihin? No varmaan sellainenkin tavallaan kehityslinja löytyy, mutta että voisi ehkä sanoa, että poliitikot ei osaa päättää, mitä tutkijoilta halutaan. Että yhtäältä poliitikot haluaa tutkimustietoa oman tekemisensä perustaksi ja mielellään esittelee tutkijatietoa silloin, kun se tukee omia näkemyksiä. Mutta sitten jos tutkijat on eri mieltä, niin sitten voidaan saada juuri tällaista kaiken maailman dosentityyppistä puhetta. Ja tämä mennyt hallituskausi on ollut tosiaan tämän värittämää. No, koskeeko tämä kaikkia tieteenaloja, vaan ainoastaan tämmöisiä, missä on tulkintavaraa? Vai onko luonnontieteestä? Voisiko joku heittää niistäkin tämmöisiä juttuja? No, kyllä mä vähän pelolla odotan ilmastonmuutoksen liittyvien toimenpiteiden lainsäädäntöä niihin kohdistuen, että kyllä varmaan tulee intohimoja esiin. Niin, ja semmoinen esimerkiksi talouspolitiikassa, jos olet eri mieltä valtalinjan kanssa tai valtaa pitävien kanssa, niin kyllä sen saa tuta nahoissaan. Niin, dieselvihaa ja fundamentalisteja odotellessa. Apua. No mutta mihin tämmöisellä nimittelyllä sitten pyritään? No kyllähän sillä pyritään tekemään sen asiantuntijan näkemykset, vähentämään niiden arvoa, sivuttamaan ne, ikään kuin hiljentämään. Kyllä siinä semmoinen pelotevaikutus ihan selkeästi on, että älä ole eri mieltä. Mä olen täällä Suomessa kuitenkin kauhisteltu esimerkiksi Donald Trumpin tapaa puhua ja puhutella
asiantuntijoita ja muita poliitikkoja ja näin, niin miten, jos tämä keskustelu on täällä Suomessakin tätä tasoa, niin mihin tämä pahimmillaan voi sitten johtaa? No siis kyllähän, siis pelotteluhan yleensä toimii. Julkisuudessa pelottelu toimii, että ihmiset hiljenee. Ei, tutkija ei vastaa toimittajan soittopyyntöön, ei osallistu julkiseen keskusteluun. Tutkijathan käy antamassa eduskunnassa ja ministeriöissä, tekee paljon taustatyötä ja sitä työtä varmaan jatketaan, mutta demokratiahan tässä häviää. Yksi asia, mikä tuli nyt näiden Taleban-puheiden tiimoilta, toimittajatkin nosti sen, että tämä väline, missä nämä professorit esitti tämän kritiikin, eli Twitter ja blogit, että se oli niin kuin väärä, että olisi pitänyt toimia toisella tavalla, niin onko sillä väliä, missä sitä julkista keskustelua sitten käydään? No ei todellakaan. Tämä on mun mielestä täydellisesti tämän niin kuin keskustelun viemistä sivuraiteille. Tämä on tämmöinen räjähtävä lepakko tämä Twitter, että sillä yritetään vaan hämätä julkisuudessa. Ja lisäksi Jussi Niinistö kertoi muuten tästä hänen kritiikistä, kertoi siitä blogissaan, mikä on mun mielestä aika hauska. Ironia. Mut siis se, että kyllähän tälläkin hetkellä niin siis toimittajat menee myös Twitteriin kysymään asiantuntijoilta näkemyksiä soteen tai tiedustelulakien viimeisiin kiemuroihin. Siis Twitterissä on mahdollista käydä asiakeskustelua, vaikka ei se aina siltä tunnu. Mitä vikaa on Twitterissä? Nytkinhän nämä perustuslakiasiantuntijat on olleet viljalti eduskunnan käytössä. Mm. Ei kyse ole sitä, että he vaan Twitterissä huutelisivat. Niin, olisi pitänyt Risikon kanssa lähteä kahville. Niin, mutta kyllä me muutkin halutaan tietää. Mä ainakin haluan tietää, että noudatetaanko perustuslakia ja eduskunnan työjärjestystä. En mä halua, että se jää vain joidenkin sisäpiiriläisten tietoon. Ja viimeisin käänne sotessahan on ollut se, että sosiaali- ja terveysvaliokunta on päättänyt, että ne ei enää kuule asiantuntijoita. Ja jos ne on sitä vastaan, että ne niitä kuullaan Twitterissä, niin nythän ne tavallaan ampuu itseään jalkaan, koska nythän tutkijoilla ei ole muuta tekemistä kuin huudella Twitterissä. Niin. Joo, siis Helsingin Sanomien politiikan ja talouden toimituksen esimies Jussi Pullinen eilen jo kuulutteli, että tänne vaan Twitteriin kaikki nyt, kun ei teitä eduskunnassa kuunnella. Kiitos Anu Koivun, että pääsit vieraksi. Kiitos.